Tervehdys kaikille. Mä olen Päivi Hämäläinen ja mä toimin tällä hetkellä sosiaali- ja terveysministeriössä hankejohtajana niin sanottuna kustannusvaikuttavuusmuutosohjelmassa tai sote-kustannusvaikuttavuusmuutosohjelmassa. Ja tämä tulee nyt olemaan tässä, kun tämän sote-toimeenpanon ja maakuntauudistuksen toimeenpanon töitä viedään eteenpäin, niin tämä tulee olemaan osa maakuntatieto-ohjelmaa ja tavallaan voidaan ajatella, että tämä on se sote-osuus siinä maakuntatieto-ohjelmassa, jota mä vedän. Mä olen ollut johtavana asiantuntijana THL:ssä ja vetänyt tätä kuvaa työryhmän toimeenpano-osioon, jossa on tehty näitä mittareita jo tässä aiemmin, mutta nyt sitten päätoimisesti syyskuun alusta olen ollut ministeriössä ja tämä kokonaisuus on ollut vastuullani. Mä muutaman sanan kerron nyt tästä kuvataustasta ennen kuin mennään sinne kustannusrahoituspuolen asioihin tarkemmin. Kuten äsken sanoin, tämä kustannusvaikuttavuustyö organisoitunut nyt tällä hetkellä sillä tavalla, että on käynnistymässä VM:n johtama maakuntatieto-ohjelma, joka on sateenvarjo-ohjelma ja se kokoaa kaikki nämä tietojohtamiseen ja myöskin siihen liittyvän ICT-kehittämisen kokonaisarkkitehtuuri ja muut kaikki hankkeet niin kuin kokonaisuudeksi, jossa koitetaan hakea, että ne toimisivat yhteen ja tukisivat toisiaan. Ja tosiaan tämä sote-kustannusvaikuttavuus on sitten se sote-osio tästä maakuntatieto-ohjelmasta. Maakuntatieto-ohjelma ei ole virallisesti vielä asetettu ja käynnistynyt. Se käynnistyy tämän syyskauden aikana varmaan lokakuussa saadaan lisätietoja sitten niin kuin julkisuuteen siitä sen kokonaisohjelman sisällöstä. Mutta sen sijaan tämä sote-kuva-osio tästä on kyllä sen muutosohjelman sisältö on tuolla ihan alueuudistussivuilta löytyy. Että se on sote-projektiryhmässä hyväksytty se, että mihin tämä työ kohdentuu. Tämä kuva toimeenpanoalaryhmä on sitten se ryhmä, joka konkreettisesti tekee näitä indikaattoreita ja mittareita. Ja jotta te saisitte yleiskuvan siitä, että mitä kaikkea tähän kuvan muutosohjelmaan sisältyy, niin tässä diassa, joka sitten mä jätän jakoon, niin on nyt luettelo siitä, että tästä vaan mä toivon, että nopeasti saatte käsityksen siitä, että tässä on paljon muita asioita valmistelussa tässä kuvan muutosohjelmassa kuin pelkästään tämä kuvamittareiden tekeminen, joka on nyt sen toimeenpanoalaryhmän työ. Että siellä on näitä tietopohja-asioita hyvin monista eri näkökulmista olemassa ja nyt tosiaan siellä netissä olevassa tässä ohjelmassa hiukan tarkemmin sit kuvataan jokaista näistä osioista. Mutta en mene tähän sen tarkemmin. Tämä kuva toimeenpanoalaryhmä, joka on tehnyt tätä mittaritöitä, käynnistyy joulukuussa 2016. Ja tässä on nyt sit se, mitä siellä asettamispäätöksessä virallisesti sanottiin, mitä pitäisi siellä tehdä. Mutta nyt mä pysähdyn mieluummin tähän diaan, jossa on ikään kuin selitetty käytännössä se, että mitä siellä konkreettisesti ollaan tekemässä. Siellä ollaan tekemässä tämmöistä mittaristosettiä. Siinä on vaan päätetty, että tämä on mittaristo. Tämä yhtä hyvin voisi olla indikaattorisetti. Se on niin kuin, se käsitekeskustelu on ehkä aika loputon, että kumpia pitäisi käyttää, mutta tämä on nyt tässä on niin kuin päätös ollut siitä, että tätä termiä käytetään. Tätä settiä kehitetään tämmöisenä prosessina, jossa tämän työryhmän vastuulla se kehittäminen on vuoden 2018 loppuun saakka. Ja tietysti tälle setille sitten tarvitaan pysyvä hallintamalli, jota tämä työryhmä tulee sitten myöskin ehdottamaan. Mutta sitten tätä koko ajan ikään kuin käytetään tätä mittaristoa niin, että THL julkaisee osana sitä THL:n tietopohjahanketta sitä mukaan näitä mittareita, kun niitä on valittu sinne, niin jos niistä on olemassa dataa, niin niitä julkaistaan Sotkanetissä tällä jaotuksella ja sitten myöskin tämmöisiä PowerPoint-dioja, sarjoja sitten, missä niin kun näitä tuloksia, miltä eri maakunnat näyttää, niin löytyy sieltä verkkosivuilta.
No, tämä työryhmä sitten tietysti myöskin joutuu tekemään ehdotuksia siitä tietopohjasta, koska aina kun meillä on joku tietty mittaristo, joka päätetään, että se halutaan, niin pitää tarkistaa se, että onko sitä myös tulevaisuudessa saatavissa. Että joko jos sitä ei tällä hetkellä ole sitä mittaria, pitää miettiä, että minkälainen tietotuotantoprosessi siihen pitää tehdä ja mitkä sen mahdolliset kustannukset olisi. Sehän on pysyvä kustannus, tietysti kehittämiskustannus on aina isompi, mutta sen päälle on pysyvä kustannus jostakin tietotuotantolinjasta. Ja silloin pitää aina arvottaa, että halutaanko me oikeasti tämmöistä tietoa, että onko sen tuottamiseen varaa ja kuka, mikä organisaatio sitä lähtisi tuottamaan. Mutta sitten paljon nykyisistä tiedoista hyvin monet muuttuu myöskin, että se tietopohja, joka meillä tällä hetkellä on, niin saattaa kadota alta. Ja joudutaan muuttamaan näitä tietotuotantoprosesseja. Tätä mittaristosettiä, joka nyt on siellä olemassa, se julkaistaan nyt, se julkaisurytmiksi on nyt tällä hetkellä päätetty, että se kerran kuukaudessa aina julkaistaan se viimeisin tämän työryhmän hyväksymä versio. Tällä hetkellä siellä on 15.9. julkaistu versio, jossa nyt on 619 sellaista mittaria, jotka joko on tuotannossa tai tuotettavissa nykyisistä datoista. Ja sitten siellä on, tämmöinen setti, että 430 on tuotettavissa ja sitten vajaa parisataa on sellaisia, jotka ei ole tuotettavissa. Tämä setti tulee nyt muuttumaan joka kuukausi jonkun verran ja idea on se, että ajan myötä tämä vähitellen sitten, kun jokaisen mittarin osalta joudutaan välillä tekemään aika paljon selvitystyötä just näistä taustoista ja tuotannosta ja määrittelyistä ja muista, niin se stabiloituu niin, että tämä, se vaihtelu, paljonko se sitten viilautuu per kierros, niin sitten vähenee niin, että se olisi sitten jo aika paljon myllätty niin, että se olisi yleisesti semmoinen hyvin valmisteltu jo sitten siinä lopussa. Tätä mittaristosettiä tullaan nyt seuraavan kerran on hyvin konkreettisesti käyttämään tässä simuloinnissa. Siinä tullaan testaamaan sitä siis maakunnan tätä hallintamallia, josta kohta puhun lisää, tullaan kokeilemaan nyt tässä tämän syksyn ja ensi kevään aikana. Ja siinä aikana myös konkreettisesti sit tuodaan pöydälle näitä lukuja maakunnista. Tällä hetkellä tämän kuvamittariston valmistelu, jos me mietitään eri toimijoiden tietotarpeita, että meillä on siellä on nämä valtioneuvoston ja sosiaali- ja terveysministeriön tietotarpeet, sitten on maakuntien omat ja THL:n tietotarpeet arvioinnissa, niin tämä keskittyy nyt hyvin paljon tänne kansallisen ohjauksen puolelle, tekee yhteistyötä THL:n kanssa sitten tässä, niin kuin tässä maakuntien arviointi kohdassa, mutta esimerkiksi THL:n tietotarve on ilman muuta laajempi kuin se, mihin tämä kansallinen nyt tällä hetkellä keskittyy. Se sitten varmasti on niin, että tämä työ tulevaisuudessa, tämä tietopohjatyö ja mittaristotyö tulee laajenemaan tänne sitten niin kuin enemmänkin siihen, että mietitään, miten voitaisiin tukea maakuntia siinä, että he saavat vertailukelpoista dataa siitä omasta datastaan sellaisissakin asioissa, joita käytetään siellä maakunnat järjestäjinä, mutta jotka ei välttämättä nouse sitten sinne kansallisiin mittaristojen tasolle, mutta kuitenkin halutaan, että ne on vertailukelpoisia. Taikka sitten puhumattakaan kansalaisten tietotarpeesta sitten, kun me tiedetään siitä valinnanvapauslainsäädännöstä enemmän, että minkälaisia tietotarpeita kansalaisille pitää niin kuin yhdenmukaisesti olla joka paikassa valintojen tueksi, koska että kansalaiset tietää sitten, kun hehän voi maakuntien rajojen ylikin sitten valita asioita. Tämän työn lähtökohdat lähtee siitä lainsäädännöstä, että mihin tämä mittaristotyö fokusoituu. Ja tietysti väestön terveys ja hyvinvointihan on se syy, minkä takia sen tavoittelu on se syy, minkä takia maakunnat järjestää näitä palveluja. Mukaan lukien tässä palveluissa nyt ajattelen kaiken sen ehkäisevän työn, mitä maakunnat tekee. Palvelujen tarve kuvaa tietysti sitä, mitä maakuntien väestö tarvitsee, jotta sitten tämä terveys ja hyvinvointi maksimoituisi siellä maakunnassa. Ja saatavuus on sitten se, että mitä he sitten käytännössä saa, mutta se on aina suhteessa tietysti tarpeeseen. Ja aina nämä yhdenvertaisuus- ja perusoikeusnäkökulmat joudutaan katsomaan. Tämä palvelujen laatuasia on nyt tässä kansallisessa
tilanteessa, jonka mun mielestä Timo äsken erittäin hyvin kuvasi, niin hiukan eri asia kuin se, jos ajatellaan sitä kliinistä laatua tai toiminnan kehittämisen laatua, jossa koitetaan etsiä se todella niin kuin hieno huippusuoritus ja tavoitellaan erittäin niin kuin hyviä korkeita tavoitteita, koska tämä kansallinen tavoite menee enemmän niin kuin tätä perustuslakinäkökulmaa, eli sitä, että se on että se sisältö on riittävän asianmukaista ja että se on että siinä huomioidaan yhdenvertaisuus ja perusoikeusnäkökulmat. Eli että kaikki ihmiset saisivat sen tarpeensa, joka perustuslain mukaan heille kuuluu, ja sitten, että alueelliset erot eivät olisi kohtuuttomia, jolloin väestö ei joudu alueellisesti eriarvoiseen asemaan. Vaikuttavuus on tässä pohdinnassa osa laatua, ja sitä kokonaisuutta, jossa koitetaan saavuttaa sitä terveys- ja hyvinvointityöhyötyä. Ja nyt ne kustannukset, jos me ajatellaan niitä kustannuksia tässä logiikassa, joka tässä kansallisessa ohjauksessa tällä hetkellä on, niin se on niin kuin siinä ajatellaan, että millä summalla yhdenvertaisuus- ja perusoikeusnäkökulmat huomioiden voidaan riittävästi tyydyttää tämä kansalaisten palvelutarve terveys- ja hyvinvointihyödyn saavuttamiseksi. Tehokkuusnäkökulma tähän tulee sitten siihen, ja vaikuttavuus se, että ajatellaan sitä asiaa, että jos sitten sama hyöty voidaan saada sit pienemmällä tai isommalla rahalla, riippuen sit siitä, kuinka hyvin se osataan tuottaa, osataan järjestää se asia, tehdä vaikka sitten sitä ennaltaehkäisevää työtä, varhaista puuttumista hyvin ja sitten pienentää niitä kustannuksia. Se on niinku se. Ja tietysti sitä asiakkaiden osallisuusnäkökulma joudutaan huomioimaan. Nyt mä näytän muu, jotta te ymmärtäisitte nyt sen logiikan, minkä ympärillä tässä pyöritään, niin mä vähän toisesta näkökulmasta kertaan niitä asioita, joita Timokin toi tuossa oikein hyvin jo esille. Nämä diat on lainattu simuloinnin käynnistämistilaisuudesta, joka järjestettiin VM:n toimesta nyt syyskuun 7. päivä. Ja nämä on ihan julkisesti saatavissa, nämä kaikki esitykset siellä alueuudistussivuilta. Siellä tuotiin VM:n toimesta erittäin vahvasti esiin tämä, että sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen tavoitteena on kaventaa ihmisten hyvinvointia ja terveyseroja, parantaa palvelujen yhdenvertaisuutta, saatavuutta ja vaikuttavuutta ja hillitä kustannusten kasvua. Ja tämä on niin kuin se, minkä kanssa VM tulee nyt tähän sote-keskusteluun. Te huomaatte, että suoraan tämä menee nyt siihen yhdenvertaisuuskeskusteluun ja siihen, että palvelujen täytyy olla riittäviä. Tässä ei suoraan sanota, että tavoitteena on parantaa väestön terveyttä ja hyvinvointia. Nämä on ihan niin kuin te näette. VM. Ja tämä on nyt se tuska, jonka kanssa VM nyt tässä, kun VM miettii tätä nyt sen 3 miljardin näkökulmasta, jonka Timo aika hyvin toi tuossa esille. Niin tämä on nyt se, niin kuin se tuskan kolmio, jonka kanssa siellä kamppaillaan. Ja se on se, että meillä on nämä perusoikeudet, jotka täytyy täyttää. Sitten on tämä julkisen talouden kestävyys. Sitten siellä on vielä tämä maakuntien itsehallinto, jossa maakunnilla on sitten mahdollisuus omalta osaltaan vaikuttaa siihen, että miten kaikki tehdään. Ja nämä pitäisi saada yhteensovitettua niin, että ne rahat riittää ja kaikki saisi mahdollisimman hyvin palvelujaan. Sitten siinä on tämä Timo hyvin selitti sen, että nyt sitten tätä, kun tämä rahoitusta sitten tarkistetaan, niin ainoa tapa, että tämä maakuntasysteemi saa kokonaisuudessaan lisää rahaa, on se, että huomataan, että sitä rahaa on liian vähän, että sitä oikeasti on niin kuin tarve sille. Ja silloin pitää katsoa sitä, että onko tämä välttämättömät peruspalvelujen saatavuuden turvaaminen on niin kuin se, mistä tässä sitten on, mitä siellä koitetaan tarkastella. Nyt sitä, että miten se sitten mitataan ja miten se prosessi tehdään, että tämä tarkastelu tulee, niin sehän on niin kuin konkretiassaan vielä sillä tavalla auki, että sitä ei ole koskaan Suomessa aikaisemmin tehty, koska meillä ei ole koskaan ennen ollut tämmöistä rahoitusjärjestelmää.
Ja nyt se tullaan sitten tässä simulointiharjoituksessa, joka tehdään, niin joudutaan kaikki, siinä asetutaan nyt siihen tilanteeseen, jossa maakunnat kertoo tilanteensa, THL tekee arviointinsa, sosiaali- ja terveysministeriö esittelee VM:lle sen tilanteen, ja VM sitten niiden kaikkien pohjalta nyt miettii sitä, että onko tämä, pitääkö maakuntien saada enemmän rahaa vai onko tämä nyt se raha, joka on laskelmien mukaan pitäisi tulla, niin se oikea raha. Ja tämä on semmoinen prosessi, joka on osa tätä julkisen talouden suunnitelman valmistelua, joka on sitten kello, joka menee joka vuosi, jossa tehdään nämä selvitykset ja arvioinnit, ministeriöt esittää VM:lle, sitten tehdään päätökset julkisen talouden suunnitelmasta ja se menee sitten valtion budjettiin, että paljonko ne maakunnat sitten saa sitä rahaa. Ja tähän liittyy tämmöinen niin kuin vuosikello, jossa tiettyyn aikaan vuodesta sitten aina toimitetaan se tieto, joka vaikuttaa siihen tulokseen ja käydään tämä keskustelu. Ja nyt ollaan tätä valtion koneistoa virittämässä tähän uuteen moodiin, jossa rakennetaan kokonaan tämmöistä uutta instrumenttia. THL on tärkeä rooli siinä, koska THL on lakisääteinen velvollisuus tehdä arviointeja. STM:llä on sitten lakisääteinen velvollisuus käydä neuvottelut kaikkien maakuntien kanssa ja sitten esittää sitten VM:lle se sinne pöydälle, johon huom tulee kaikkien myöskin muiden hallinnon alojen ministeriöt esittämään. Sitten sen TEMI tulee esittämään, paljonko työvoimahallintoon tarvitaan, siellä onko siellä tyydyttymätöntä tarvetta, pitääkö siellä jotakin muuttaa. No, tämä tietopohja tietysti, sillä on nyt aivan keskeinen merkitys näissä keskusteluissa. Tietopohjahan on aina puutteellinen ja vajaavainen, mutta tällä hetkellä se kuitenkin on huomattavasti parempi, että meillä on joku tietopohja, jonka pohjalta keskustella, kun ei mitään. Ja me joudutaan käyttämään sitä, mitä me pystytään ja osataan. Sitä on tietysti kokemuksen myötä, se tulee varmasti paranemaan sitten joka kerta vuosien varrella, kun tätä prosessia käydään. Mutta nyt lähdetään niistä tilanteista, tiedoista, joita tällä hetkellä on. Ja tämä on tämä, ja kaikkein keskeisimpiä nyt tässä niin kuin kansallisessa ohjauksessa tämä rahoituksen näkökulmasta on palvelujen tarve, saatavuuden ja laadun toteutuminen ja kehitys, vastaako saatavuus väestön tarpeetta yhdenvertaisesti ja sitten tämä kustannusvaikuttavuus siinä toteutuksessa. Nyt VM-näkökulmahan on, niin kuin mä äsken sanoin, on se, että saataisiin rahat riittämään. Mutta STM:n tärkeä rooli on sitten siinä, että juuri siinä, jonka Timo toi kanssa oikein hyvin esille tuossa, on se, että silloin jos maakuntien välillä on eroja ja toinen saa rahat riittämään ja saa hyviä palveluja kaikille tietyllä summalla, toisella menee samoihin asioihin paljon enemmän rahaa, niin silloin siinä neuvottelussa käydään sitä keskustelua, että kuinka tämä maakunta voisi sitten parantaa sitä palvelujen järjestämistään sillä tavalla, että se vastaisi sitten, että se pystyisi samalla tavalla hyödyntämään ne saamansa rahat kuin se toinen maakunta. Nyt, mä vielä sanon uudestaan sen asian, joka oli tietysti tässä tietyssä valmisteluvaiheessa aikamoinen hämmennys, kun se ymmärrettiin, on se, että tosiaankin se, että rahoitus on riittämätön, laukaisee sen rahoitusmekanismin niin, että siinä kohotetaan sitä koko tasoa. Siellä ei ole muuta kuin tämmöisen hätäapuvaltion avustusmekanismi tilapäiseen apuun on olemassa tietysti siellä. Mutta muutoin siellä ei ole sellaista mekanismia, että yhden maakunnan ongelmia voitaisiin ratkaista antamalla sille lisää rahaa. Tämä systeemi ei sisällä sellaista mekanismia, paitsi tämmöisessä tilapäisessä katastrofissa. Kun sitten jos se rahoitus on riittämätöntä, se nostaa kaikkien maakuntien rahaa, koska se menee siinä samassa laskentakaavassa. No nyt mä sit kerron, minkälaisia tässä kuvamittaristoluonnoksessa tällä hetkellä on näitä kustannuksiin liittyviä tietoja. Ja siellä on nyt nämä nykyiset tuotannossa tuotettavissa olevat tiedot, jotka lähtee siitä kuntien palveluluokituksesta, siitä, miten kunnat raportoi tietojaan. Ja se johtuu ihan siitä asiasta, että tässä simuloinnissa ja myöskin sit niissä ensimmäisissä kierroksissa, kun maakuntien rahoitusta päätetään, joudutaan käyttämään sitä nykyistä tietopohjaa. Maakunnat vasta aloittaa
2020 toimintansa, niin 2021 meillä on vasta tieto siitä, mitä maakuntien tiedoista tällä uudella palveluluokituksella tehdyllä kustannusraportoinnilla. Sitten siellä on näitä tarvevakioituja menoja, joita Timokin toi tuossa esiin. Sitten siellä on tietoja Kelan palveluista, niitä sitten varmaan niistä supistetaan, mutta niitä on siellä nyt aika laajasti, kun me odotellaan sitä, mitä monikanavarahoitus päätöksinä sitten tulee. Mutta matkat esimerkiksi, jotka nyt on Kelan kustantamia, niin nehän tulevaisuudessa tulee sinne maakuntien. Sitten siellä on näitä palkojen kehityksiä ja sitä somaattisen erikoissairaanhoidon tuottavuusasia on siellä mukana, koska se on sellainen asia, josta tiedetään ja on dataa. Mutta sitten siellä listassa on sellaisia kustannuksiin liittyviä kokonaisuuksia, joita ei tällä hetkellä saada tuotannosta. Siellä on näitä ennakoitua kehitystä, sitten siellä on nämä sote-tietopaketit kustannusnäkökulmasta. Niissähän tällä hetkellä ajatellaan, että se tietopaketti pitäisi pyrkiä muodostamaan niin, että ne voidaan muodostaa näiden uusien palveluluokitusten pohjalta. Koska ne palveluluokitukset tulee olemaan se, jonka pohjalta sitten maakunnat raportoi ne kustannuksensa sinne Valtionkonttoriin. Ja siellä on sellainen datapohja, jonka me tiedetään olevan olemassa. Sitten nämä perusterveydenhuollon sosiaalipalvelujen tuottavuuskysymykset on siellä. Timo toi myöskin esiin sen, että tämä tuottavuuslaskenta, tuotteistusasiat, niin ne on sellaisia, joita ei tällä hetkellä ole, joiden valmistelua tarvitaan. Ja sitten siellä on iso joukko tämmöisiä tarkemmin sisällöllisesti määrittelemättömiä asioita, joissa oikeastaan se pääkeskustelu on siitä, että kuinka paljon niistä tehdään sote-spesifejä ja paljonko niistä tulee tämmöisiä maakuntien yleisiä mittareita. Meillähän on täällä kuvallahan on tämmöinen sisaryhmä, jonka nimi on Maku-Vaku. Se on maakuntien kustannusvaikuttavuusryhmä, joka siis tekee näitä mittareita poikkihallinnollisesti. Siellä on työvoimahallinto, jonka kanssa tehdään tietysti paljon yhteistyötä ja kaikki muut maakunnan tehtävät, paitsi sote. Nyt mä päätän tämän esityksen nyt tämmöiseen yhteenvetoon siitä, mitä niin kuin niistä ajatuksista niin oikeastaan, jotka liittyy kustannuksia tähän kuvatyöhön. Eli tällä hetkellä tässä kuvatyössä keskitytään kansallisen ohjauksen tarvitsemaan tietoon. Ja aikajänne tässä työssä on aika lailla tässä ja nyt sillä tavalla, että mietitään sitä, miten tähän maakuntien rahoituksen valmisteluun ja kansallisen ohjauksen pystyttämiseen liittyvissä asioissa tarvitaan. Että siellä nyt se simulointi on semmoinen konkreettinen, joka on tulossa ihan tässä pian pöydälle. Mutta sitten kustannusten osalta täytyy muistaa, että palvelutarpeen saatavuuden ja laadun, kaikki nämä näkökulmat on nyt erittäin oleellisia tämän kustannusten kannalta, koska nehän on ne, jotka laukaisee sitten sen niin kuin se rahoitusmekanismi tässä kokonaisuudessa. Mutta sitten tämä maakuntien talousraportointi, se palveluluokitus tilikarttoineen, uusi palveluluokitus on se kova ydin. Ja sen takia mä todellakin kannustan sitten vaikuttamaan asioihin ja tuomaan näkemyksiä sen valmistelun kautta tähän asiaan. Se on se, se on se pihvi, että siihen kannattaa sitten keskittyä. Sitten näihin tuottavuuteen, kustannusvaikuttavuuteen ja muuhun liittyen meillä on paljon kehittämishankkeita menossa ja tätä tietopohjan valmistelua tällä hetkellä. Siellä on nyt oli tämä pilotointi, jotka Timo toi esille. Siellä on TEAS-hankkeita, jotka kohdistuu näiden asioiden kehittämiseen. Nyt ihan semmoista, että tällä hetkellä tiedettäisiin jo, että rakennetaan joku uusi tietty työkalu, tieto. Tuotantolinja tältä pohjalta, niin sellaista ei tällä hetkellä vielä ole käynnissä, vaan keskitytään tähän tietopohjan valmistamiseen, sen selvittämiseen, että mikä tässä asiassa olisi viisainta. Koska meillä osittain puuttuu myös se maakuntakeskustelukumppanina, koska nyt se on osoittautunut tämän valmistelun aikana niin, että kentällä työskentelevät ihmiset on erittäin osaavia ja taitavia ja tuntee asioita hyvin, mutta he katsoo oman kokemuksensa kautta aika paljon sitä niin kuin tästä palvelun tuottajan näkökulmasta. Ja silloin tämä palvelujärjestäjän näkökulma, niin kuin se, että joku voi asettua sellaiseen asemaan, että on siinä järjestäjän näkökulmassa kokonaan tavallaan irti sen tuotannon pohtimisesta näin isossa kontekstissa kuin tämä maakunta on, niin
semmoista näkökulmaa, ei, se täytyy niin kuin pakottaa ihmisistä esiin. Kyllä sitä ajatusta ja viisautta sieltä sit löytyy, kun ihmiset saa pistettyä sellaisen asemaan, että he täytyy oikeasti kuvitella olevansa siinä roolissa. Tämä simulointi tulee auttamaan nyt siinä. Mutta niin sitten kun ne maakunnat perustetaan, niin sitten ne ihmiset joutuu siihen rooliin, niin me saadaan paremmat keskustelukumppanit sitten tämänkin tämän tuotteistuksen tuottavuuteen liittyvän tietojen kanssa. Ja tässä on, mutta sitten on hyvä todeta, että hirveän monia avoimia asioitahan meillä on, jotka tulee vaikuttamaan tähän tiedon tarpeisiin. Valinnanvapauslaki ja monikanavarahoitus on nyt kaksi keskeistä tämmöistä suurta asiaa, jotka on vielä niin kuin avoimia asioita. Toivottavasti tämä nyt antoi jonkun hyvän yleiskuvan tästä. Ja tosiaan siellä on, nyt meillä on kärkihankkeen kanssahan meillä on yhteistyö menossa sitten tästä niin kuin tämän mittariston kommentoinnista ja sen palautteen antamisesta tämän syyskauden aikana. Mutta siis kuka tahansa voi, ja kaikki palaute käsitellään, joka tulee, niin siellä on THL-verkkosivujen kautta voi antaa. Että jos te huomaatte, keksitte tai tajuatte tässä, että teillä on joku yhteisö, jonka näkemyksen te haluaisitte tuoda tänne esille, niin ne on kaikki tervetulleita ja kaikki palaute käsitellään. Sille on ihan oma sähköpostiosoite, joka löytyy THL-verkkosivujen kautta ja myöskin STM- tai alueuudistussivujen kautta. Kiitoksia. Kiitos. Voi Päiville vielä kysyä, kommentoida. Pidetäänkö nyt? Ole hyvä. Pari kysymystä. Oliko niin, että onko näitä HYTE-indikaattoreita siellä mukana ollenkaan? Ja sitten vielä, että perustuuko tämä nyt jo oletettavissa olevaan johonkin yhteiseen tietojärjestelmään, mihin näitä sitten viedään aikanaan? Ensimmäinen kysymys on, että HYTE on siis siellä mukana. Mä en nyt sitä erikseen nyt tässä maininnut, koska tämä nyt oli mä keräsin tähän kustannustaloudelliseen näkökulmaan liittyvät asiat. Mutta siis THL vastaa hyvinvointikertomuksen sekä maakuntien että kuntien hyvinvointikertomuksen tietosisältöjen määrittelystä minimitietosisällöillä. Ja niiden osalta tässä on vahva yhteistyö menossa, että se on tarkoitus niin, että kaikki nämä tässä kuvalistassa olevat mittarit on sellaisia, että ne on myöskin siellä niissä hyvinvointikertomuksissa, jotka tietysti tulee olemaan laajempia kuin tämä. Mutta että tämä on menossa ja tässä on vahvan valmistelun yhteistyö, että se on menossa. Sitten, että tässä olisi joku tietojärjestelmä, niin siinä nämä tiedot tulee aika monien eri toimijoiden tietolähteistä. Että THL on keskeinen tietolähde ja maakuntien pitää raportoida tiedot sinne THL, mutta sitten täällä on Tilastokeskuksen, Kelan ja monien muiden eläketurvakeskuksen monien toimijoiden tietoja. Ja sen valmistelu on sitten kyllä menossa, että mietitään, että minkälainen tämmöinen yhteinen tilannehuone, eli raportointialusta tehtäisiin, jotta sitten nämä olisi helposti kaikkien saatavissa nämä tiedot näihin käyttötarkoituksiin sekä kansallisesti että maakunnille, että myöskin kansalaisille. Nämähän on sinänsä jalostettuina raportointin tietoina täysin julkisia avoimia tietoja, että näihin voidaan rakentaa avoimia raportointia. Pidetään sitten semmoinen 10 minuutin tauko, voit ottaa kahvia ja vähän jalotella ja jatketaan sitten tästä.